Täällä on menossa öljynvaihdot. Aika. Olisi jotakin mustaa köntsääkin joukossa. Moro vaan. Kannattaa pitää pilkkihallarit, no nekin on kyllä päällä. Pelastusliivit päällä, kun vaihtaa öljyjä. Ettei vaan käy huonosti. Täällä on myös peräöljyvaihdot. Pikkusen vielä tiputtelen. Tippukoon nyt rauhassa. Ei mulla minkään kiiru. Sitten mulla on tämmönen hieno adapteri. Lykätään sitä reikää vaan. Nuo. Ja sitten plänikkästä letku kiinni ja pumpata öölit käsivaraisesti. Kuvataankin meidän. Ennen tämmönen omatekoinen systeemi. Tämmönen joku hius, mikä liian hius kiinni pullo. Siihen letku ja sit mä sorvasin tämmösen pään siihen, joka sopii tonne. Mut sit meni ja osti kumminkin tommosen oikein teherästekosen. Onpa ne olikin varalla tää toinen. Jees, ja tästä vaan sitten pumpataan. Niin kuin huomaatte, niin siinä alkaa ööli lähestyyn konetta. Pumppaaminen jatkuu vaan ja jatkuu. Niin kauan kuin tuolta rupee pistäisi vähän jotain kippua kun alkaa yläropusta näkymään. Sitten on kaikki hyvin. Muistaakseni nyt piti 3 desiä mennä, mutta toivottavasti edes piisaa mun itlitkuni. Oho, sieltä hän oikein hyppäs vielä varmuuden vaikka toisen kerran. Sitten ruuvataan vielä kiinni nämä ruuvit. Niin. Entä kannata kovin tiukkaa vääntää, kun saa ensi vuonnakin auki. Eikä ole missään rasituksella sielläkin. Sitten siirrytään yläpäähän. Alapää tuli hoidettu. Niin kuin huomaatte, niin kovin nyhymyilyttää oikein ääni. Olen siirtynyt tänne yläpäähän, mutta kaikas hiljaisuus tuosustua. Öljynvaihto roppu. Heitetään 13 milliä, onko kymppi? Kymppi se. No niin, mutta kuis nykäy? Ei taida käre piisata. Ei ihan käre piisaa kuvaamisen pieni hetki. Nyt taisi tuo pojat ja tytöt maton vaihto. Pääsi tonne, kun mä työskentelen tässä näin. Eikö piti sanoa, että on mulla tossa kallis hieno uusi kamerakin, mutta silti mä vaan tällä puhelimella tässä roikotan. En mä nyt enempää viitti, kun käy kohta taas huonosti. Tää sitten vasta uudet öljyt varmuuden vuoksi tuolla paitan pää. Tätä ei kannata kans kovin tiukkaa vääntää. Juu, paikan päällä vasta nuo
keinen sieltä kyllä ole ennenkään vuotanut, mutta varmuuden vuoksi. Jees, tämä homma oli tässä. Nähdään seuraavilla videoilla. Pannaan vielä kansi kiinni. Jos se onnistuu yhdelläkin. Ei täällä onnistu. Ei mikään onnistu yhdelläkään. Se on vähän pojat semmoista. Vaan kuu. Noin. Napsahti. Tietysti vähän kiilotella sitä. Se on tuo hatsu.